Morjesta, morjesta ja kohta sunnuntaista päivää ihan kohta ja vartin verran vielä, niin sitten kello on sunnuntaipäivä ja keitin kahvit, pesulla mä oon käynyt jo ja sitten täällä lähti tulille. Pyykit tulille lähti vaan, koneellinen pyykkiä vaan. Tuossa on tommonen, toi on merkki tossa, että jos toi kastuu, mä tiedän siitä, että letku vuotaa. Sellaista, ja sitten mä ajattelin tossa vielä, että lähteekö tänään vettä sataa, ja sit mä kuulostelin tossa ja kattelin tonne ulospäin, niin siellähän meinaa muuten, tuleeko siellä jo vettä nyt jo? Lähtikö siellä sataan? Hitto, kun tätä ei yhdellä kädellä saa auki. Yhdellä kädellä mä en saa auki millään tätä. Ahaa, nyt mä saan sen auki. No kun se oli lukossa. Hitto, kun se ei mennyt aukea, kun parvekkeenovi oli lukossa. Tosta saa sen, tosta vivusta sen saa lukkoon, tuon parvekkeen oven. Niin. Parvekkeen ovi oli lukossa. Se oli lukossa toi parvekkeen ovi, niin sen takia mä en saanut sitä auki, kun mennään tänne. Ja laitetaan toi vipu ylös noin, niin tää on lukossa, kun se on vipu on noin. Mut kun mä nosken vipun tolleen vinottain, niin parvekkeen ovi aukee. Okei, näin se aukee toi parvekkeen ovi sitten. Joo. On niin sen näköinen, että chilien kasteluaika. Kattokaa nyt kuinka ne on kasvanut ja kuinka tääkin on kasvanut tää pusikko, kun tänne on tullut näitä. Tonne tulee lisää kukkia tonne päähän. Tossa on kolmet jo. Tossa on isommat kolme lehteä. Tonne on mennyt tonne päin kolme lehteä. Tosta lähtee lisää. Tossa on jotain alkuperäisiä lehtiä tuolla. Niin voi morjens, tää on tää kukka. Tääkin on kasvanut niin uskomattomasti. Ja sitten nää chilitkin on tämmösiä ihan uskomattomia. Nonni! Nyt se sitten alkoi. Vesisade alkoi. Täällä alkoi sataan vettä. Täällä alkoi sataan vettä. Vettä vaan. Joo, vettä alkoi sataa. Joo, sunnuntaista sadetta vaan kaikille. Sunnuntaista sadetta vaan kaikille ja meikäläinen on pesulla käynyt ja hörpin tässä kohta tässä päiväkahvia ja nautiskelen tästä, kun ulkona sataa. Nautin tästä päivästä, kun ulkona sataa. Sellaista. On se mukavaa, kun voi nautiskella kahvin kanssa tässä parvekkeella ja katsoa, kuinka ulkona sataa. Ja pesulla on käyty jo sellaista. Mitäs tässä muuta? Ei oikeastaan, kaikki on ihan 5/5 ja nautiskellaan tästä päivästä täysin rinnoin. Ei se ollutkaan, mä otan ukkostaa, mutta ei se ollutkaan ukkonen, kun se olikin junan voi, juna sieltä tulikin. Sieltä tulikin juna, eikä ei tullut ukkonen. Kun juna sieltä pörähti tulemaan. Joo, juna sieltä pörähti tulemaan ja sellaista toi. Onks tää joku sadekuura vai mikä tää nyt on sitten? Sellaista. Katsellaan tässä nyt sitten yhtään vielä
kun mä saan pyykit nyt pestyä, tunti 32 minuuttia, niin mä mietin sitten sen jälkeen. Mä mietin. Mä en nyt vielä sano yhtään mitään. Mä mietin sitä, että pitäisikö minun tempaista ritaripeli tunille. Mut kun siinä on ne käärmeet, ne hitsin isot, ne kaksi käärmettä, mä en tiedä millä mä ne selvitän, ne käärmeet. Siinä ritaripelissä mä en tiedä millä ne käärmeet nyt hoidetaan. Sit kun siellä vielä keskeltä tulee nuolia, nuolia tulee, niin mä en tiedä millä ne ritari, miten ne käärmeet voi selvittää. Kaksi käärmettä yhtä aikaa päälle ja niiden voimaiskut on semmosia, että heikkoja hirvittää. Et jos mä saisin nuolilla, jos mulla olisi nuolia, niin mä voisin niillä taltuttaa sen. Ehkä nuolilla voisin saada ne, että niin, jos nuolilla voisi vähän ampua, mutta kun ei mulla ole. Täytyy katsoa, saako siltä, mikä se on se, sepältä niitä. Mutta jossakin vaiheessa voisi katsoa sitäkin. Sellaista. Mennään tässä näin. Sellaista, mutta joo. Mitäs muuta? Ei oikeastaan muuta, se oli tämä. Se on tämä. Tigerin, mikä tää on tämmönen... Taikapapu ei syötävää. Ensiksi laitettiin... Kolme days. 5-7 days. 3 days kastellaan. Sitten 5-7 days. Sitten se kasvaa. Ensiksi kastellaan. Kastellaan ja sitten se tulee. Sitten se on tullutkin jo isoksi. Taikapapu on kasvanut. Mutta joo. Se on varmaan sadekuuroja tänään, mutta sellaista. Oli kyllä hieno käydä vähän eilen vähän retropelejä. Retropelejä. Oli hieno käydä pelaamassa retropelejä. Mutta joo. Sellaista. Miten sunnuntai on lähtenyt käyntiin? Täällä on mennyt mukavasti. Mutta nyt mä pistän pillit pussiin ja rupeen, ootan tossa, että on tuossa koneella hetkenä, mistä videon tulemaan. Odotan, että minä saan pyykit. Siellähän tuulee, mutta odotan, että pyykit tulee ja että pyykit peseytyy. Sillä mennään, että sitä mä odotan, että pyykit peseytyy. Sillä mennään. Joo. Ja sitten mun täytyy yksi video katsoa loppuun, kun katselen yhden videon tuosta samalla ja nautiskelen tästä päivästä. Sitten mun pitää tarkistaa yksi pikku video, että miltä se näyttää ja miltä se kuulostaa. Niin voipi olla, että minä luikautan senkin sitten katseluun. Saa nähdä. Mutta ensiksi mä laitan sen tuonne koneelle ja vähän vilkaisen sitä videoa, että miltä se video näyttää. Ja katsotaan sitten, luikautetaanko se katseluun. Ei muuta kuin rauhallista, mukavaa sunnuntata kaikille. Kannattaa pestä välillä pyykkiä. Jos sä näkee.